Baronalla on ollut oikein aktiiviset yhteyshenkilöt meihin päin ja nimenomaan sitoutuneet tähän meidän toimintaan. On mukana tässä meidän bisneksen teossa todella aktiivisesti, mikä on hyvä asia. Mun nimi on Ari Salonoja ja olen täällä Bernerillä Vantaan logistiikkakeskuksessa varastopäällikkönä. Berner Osakeyhtiö on tämmöinen suomalainen perheyritys, perustettu vuonna 1883. Maahan tuodaan, valmistetaan, markkinoidaan hyviä kansainvälisiä brändejä. Bernerillä on aika isot kausivaihtelut eri tuotesortimenteissa ja sitä varten niin kun on toki hyvä, että on omaa henkilökuntaa valtaosa, mutta sitten näihin kausivaihteluihin tarvitaan tietysti apua aika paljonkin ja siinä Barona on ollut hyvän apuna yhteistyössä. Barona tarjoaa meille tällä hetkellä hyvät palvelut rekrytointien suhteen siinä mielessä, että meillä on tämmöinen pooli rakennettu heidän kanssaan yhteistyössä ja se palvelee hyvin nimenomaan näissä kausivaihteluissa, eli saadaan oikea määrä työntekijöitä oikeaan hetkeen ja sitten toki vielä sitten muut spesiaalimmat rekrytoinnit ollaan hoidettu heidän kanssaan. Ja konkreettisimpia hyötyjä tietysti tulee siinä, että meilläkin tämän poolin avulla pyörii suurin piirtein samat henkilöt täällä varastossa, niin silloin osaamisen laatu on todella hyvää ja reklamaatioita eli virheitä sattuu paljon vähemmän. Sen lisäksi vielä henkilöt on erittäin motivoituneita, eli on ymmärtänyt, että henkilöt tykkää käydä meillä töissä täällä ja he on myöskin sitoutuneita Bernerin toimintaan. Baron on ollut hyödyllinen siinä mielessä näihin nopeisiin tilanteisiin tosissaan, kun tilaukset tulee yön aikana meille, eli me ei välttämättä vielä tiedetä edellispäivänä seuraavan päivän tilausmääriä, niin se reagointi on siinä kaiken A ja O. Eli aamulla parhaimmillaan 5 minuutissa, kun soitetaan, että nyt tarvitaan lisää tekijöitä, niin sieltä kyllä apu löytyy.